Heissan heissan, me olemme täällä Johanna Tukiaisen luona. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä olen Johanna Tukiaisen kauniissa kodissa. Täällä Albertin kadulla ja täällä on tosi kaunista. Ja Johannalla on ihanat koirat, niin kuin näette täällä. Ja täällä on toinen Angel lattialla. Ja kerropa, mitkä sun koiranimet onkaan, että ei kaikki tiedä. Tämä Pomeranian on Max. Max on tässä. Ja sitten täällä on valkoinen Pomeranian Angel. Angel. Ja sitten mun mopsi Bella nukkuu tuossa sängyssä. Isabel. Niin. Ja Johanna on erittäin eläinrakas ja nämä koirat on tosi ihania ja ne sopii niin hänen elämään ja hän on rakastanut koiria aina ja Johanna on tosi ihana koirien äiti, sanoisin. Joo, eli hänelle sopii koirat tosi hyvin ja koirat rakastavat häntä, mä näen sen kyllä. Ja sitten on yksi asia, mistä mä oon erittäin iloinen. Se on siitä, että Johanna on niin ihanassa uskossa. Ja meillä oli juuri ihana rukoushetki, jossa Johanna rukoili ja minä rukoilin ja Olli myös rukoili. Et me kaikki kolme täällä näin Johannan kaunissa tunnelmallisessa kodissa rukoiltiin kynttilän valossa. Ja on ihana nähdä, että Johannalla on vahva usko ja hän todella rukoilee ja hän on päässyt alkoholista täysin. Ei ole mitään alkoholiongelmaa Johannalla, että hän on täysin vapaa siitä. Mä oon niin kiitollinen siitä Jumalalle ja meidän ystävyydestä. Mitä sä haluat, Johanna, itse sanoa? Mä haluan sanoa, että kaikki kunnia ja kiitos Jeesukselle Kristukselle, joka kuoli minun ja sinun puolestasi siellä ja kaikkien ihmisten puolesta ristillä. Ja Jeesus on tie, totuus ja elämä ja ainoa tie taivaaseen. Ja nyt me elämme tällä hetkellä Raamatun lopun aikoja ilmestyskirjaa. Ja sen takia, varsinkin sen takia, niin nyt, jos koskaan, kannattaa tulla uskoon. Nyt kannattaa tulla uskoon. Alkakaa lukea Raamattua päivittäin, koska tämä on pyhä kirja ja täällä on totuus. Ja Ruut on ihana ihminen. Hän rukoili mun puolesta 2. syyskuuta ja nyt rukoiltiin taas ja täällä on ihan pyhän hengen sellainen ihana läsnäolo täällä mun kotona. Täällä on muutenkin suuri rauhahenki. Ja mä kiitän mun ihanasta ei kaverista vaan ystävästä Ollista. Olli on ollut mun kaveri nyt 3 vuotta ja ihana laulaja ja ystävät on hirveän suuri aarre ja rikkaus elämässä ja mieluummin ystäviä vaikka on vähemmän ja sitten on tosi hyviä ystäviä kuin jotkut hirveän isot porukat, mitkä on jotain takinkääntäjiä ja pintoliitot porukkaa, vai mitä se nyt sanotaan. Ja jag ska komma till Sverige, till Stockholm ganska snart. Så jag ska stanna där kanske för 2 veckor eller någonting sånt där. Elikkä mennään takaisin Tukholmaan. Ja jossa minun rakkaat vanhempani asuvat ja ovat asuneet siellä jo vuosikausia. Tässä on teille kaikille, koko suomalaisille sitten sanoma. You all need Jesus. And Jesus saves bro. You know that? Jes rakastaa juuri sinua, joka tätä katsot. Että ota vastaan tämä sanoma, mikä Johannalla ja minulla on tänä päivänä sinulle. Jeesus kuoli sinun puolesta ristillä, hän ylösnousi 3. päivänä. Hän istui Isän oikealla puolella taivaassa ja rukoilee juuri sinun puolestasi, että sinä saisit syntisi anteeksi ja lahja vanhurskauden ilon sydämen. Ja me siunaamme kaikkia ihmisiä ja varsin niitä ihmisiä, jotka puhuvat pahaa. Oi, miten me siunaamme, koska Raamattu kehottaa meitä siunaamaan meidän vihamiehiämme. Niin me keräämme tulisia hiiliä heidän päänsä päälle, että olkaa siunatut, halleluja! Ja siis kyllä, mä haluan sen vielä sanoa, että kaikki mun nettiherjaajat, Johanna Tukiaisen herjaajat, kaikki, jotka mua vihaa ja solvaa mua ja valehtelee musta ja rianaa mua, niin mä rukoilen teidän puolesta ja mä siunaan teitä, koska Raamatussa Jeesus käski siunaamaan ja rukoilemaan.